73. Mitä 73? Sillä oli kirves piilossa. Tätä justiinsa teettää tällainen saatana rauha-aika. Perkele ryssien piika! Tappaa se toiseen kertaan! Se olisi hoidellut sinut seuraavaksi. Sillä on väkeä tulossa kaatamosta päin. Mä näen valot vaaran lailla. Mennä rantaan ja sano miehelle, että äkki lähtee. Nyt! Mä pistin sen tytön kellariin. Minä huolehdin siitä. Minä päästän sen ulos, helvetti! Mene rantaan! Жил-был царь, который хотел построить новую столицу. Его зодчий спросил у него, из какого материала построить город. Царь сказал, вечный город должен быть из золота. Зодчий ответил, что целый город из золота – это просто невозможно. Зодчий сказал, самый лучший материал был бы грязь. Царь удивился. Боже мой, что такое грязь? Зодчий сказал, что грязь – след жизни. Это печать, поставленная жизнь, из которой и сформированы все наши дела. Из самого меньшего до самого безразличности. Царь удивился и сказал, что он никогда раньше не слышал о таком уникальном и прекрасном материале. И царь дал разрешение начать строительство по своем усмотрении. И зодчий начал строительство. Как назывался город? А вы из какого города? Разбойники! Засада! Быстро! А литовцев нет здесь на севере. Это что-то много хуже. Jatketaan. Herrat ovat aikaisissa. Eikö usein kansalaisten vieraanvaraisuus tyydyttänyt teitä? Ovatko teidän talonpoikanne valmiita? Tilallinen Onre Suurinen. Annatko sielu parkasi kautta? Annatko antavasi sielusi tämän rajapykin pantiksi, jotta Ruotsin ja Venäjän hallitsijat voivat sinun valasi luottaa? Anna se. Lähdetään liikkeelle. Suuren suon laidassa on pakko topata kumminkin. Onko teidän kannallanne joku? Koti-ikävä. Eikö teillä? Shemeski toivoi löytävänsä jonkun kasvin tai elukan, joka voitaisiin nimetä sen mukaan. Minä lupasin tutkia sen tämän päivän satoa. Älä liikaa veljeillä sen Shimenskin kanssa. Se on vaarallisempi mies kuin miltä se päälle päin näyttää. Venäläistä teet. Maista. Mulle saattaisi olla virka tarjolla Tukholmassa.
Ootko sä vihainen? Ootko sinä vihainen? Hommasin sut tänne mukaan. Turhaa. Jos sinä kaikesta huolimatta meinaat palata takas sinne Ruotsin mantereelle. Jos aikoo tavoitella maantieteen laitoksen professuuria, pitää olla lyödä jotain uutta pöytään. Valtio ainut kolkka, joka on kartoittamatta, on täällä juuri. Tämän matkan jälkeen minulla on esittää hänen majesteetilleen kartta, joka kuvaa koko sen suuren valtakunnan, jonka Jumala on asettanut hänet hallitsemaan. Matka Suurensuon poikki kestää arviolta 1,5 päivää. Ehkä 2, kun merkataan rajamaastoa. Никто не рисует таких красивых карт, как молодой спор. Kapteeni Musku sanoo, että ei ole edessään nähnyt niin kauniisti piirrettyjä karttoja kuin nuorempi herra Spore. Me tiedämme, ettei tällä suolla ole asutusta. Emmekö voisi kirjoittaa sopimuksen kohdan, jossa raja kulkisi tästä suoraan suon poikki? Me sitten kiertäisimme suon. Kuninkaallisella komissiolla on selvät määräykset merkitä rajamaaston virstan välein niin kuin ohissa mainitaan. Onko sillä tällä kohtaa mitään väliä? No jos paronilla on jo hirveä kiire takaisin tiluksille rappeutumaan, niin sovitaanko suonpaska kuolevaksi kokonaan Ruotsille ja viedään raja yhdessä suon itäpuolta? Shemeskikin ymmärsi, että hänenkin vähän pakko sotkea hienoja saapikkaita. Se sopii meille. Jos kaatamaajat on perässä, ne lähtee kiertämään hevosten perässä suon ympäri, eikä lähdämpiä siitä yli. Viette hevoset ja loput varusteet etukäteen päiväkivellä. Me tapaamme 2 päivän päästä viimeistään. Joo. Kaikkialla kuin kalavedessä. Ennen kuin sinä toit Tukholmasta ne vitun rillit. Ei sun ole pakko pitää niitä. Jälkiviisautta. Mennyttä on entinen varmuus. Jos en kuulisi ääntä, niin en ottaa sinustakaan oletko se sinä ylipäänsä. Minä tässä. Asuukohan se tyttö isännän kanssa 2 tätä taloa? Mikäköhän emännän on viety? Mitäs hyllyllä on ollut? Ei muista. Täällä ollaan innossa, kun on saatu pitäjä synnettyä Ryssältä pois. Ei kärsitty sodanvaivoja turhaan. Niin. Isäntä ei itse muista. Mutta minäpä muistin juuri, mikä tellinki tää on. Uskonto on jokaisen oma asia. Mutta valtion etu ei ole. Mitäs muuta täällä on pantu illaksi piiloon kuin Nikonin kuvatuksia? Veljellä ei ole enää mitään. Erik, jos ei löydy mitään kummempaa. Minä tunnen näissä ryteiköissä pesää pitävät puolikarjalaiset mulkut ja niiden täyden kiittämättömyyden. On 16-vuotiaasta ottanut osaa siihen sotaan, joka nyt on lopetettu.
tytös ei olisi viattomin potilas, jonka minä olen määrännyt haudalle polun. Missä on talvivarastot? Tässäkö se on? Valehtelet. Me teemme kuitin teille voutia varten kaikista niistä ruuista, mitä komissio on takavarikoinut. Jos teillä tämmöisiä oikeuksia on, ne on perkeleen helvetissä antavia. Kato, löytyykö muuta. Yksi tyttö jää tänne. Kruunun virkakunnalle ei panna evästä, ettei jotain perse söisi. Mä pyydän anteeksi herroilta. Epä ei ollakaan herroja. Onneksi mekin osataan ottaa omamme. Komennus, joka toi veljeni ja minut teidän talonne, on kestänyt pitkään. Kaikki miehet ovat väsyneitä, nälissään ja odottavat vaan, että kohta tämä on ohi. Ja kaukana kotoa. Kukaan ei ole yhtä kaukana kotoa kuin minä. Aivan. Erik on arvaamattomalla tuulella. Parempi, että sinä jäät tänne. Te ette kyllä pidä vedestä. Miekka on aina mukana, kun menette veden luo. Ei kai vedestä kukaan tykkää. Tehän olette veljenne kanssa syntyisin Suomesta. Oletteko te nähneet koskaan tällaista kukkaa? Saunakukka. Aivan tyypillinen.
tuli, eiköhän se myös puhdistaa. Melkein mitä tahansa. Mitä jos helvetti ei olekaan tulinen rovio maanosian alla jossain? Jos se on vaan epäpuhdas paikka, se ei ole Jumalan läsnäolo. Aika ja paikka Jumalan selän takana. Onko sulla vatta sekasi? Minä meen. Ei odota! Kirjo! Skoro već! Onko tuo ihminen, mikä tuolla seisoo? Minä näen noin kauas. Mä näen se isännän tytön. Mä luulen. Se seuraa meitä salaa. Ei se ole mahdollista. Mitä se tyttö sanoi, kun se pääsi ulos? Ei yhtikäs mitään. Unohda se. Turha sellaisia luopioita on sulla. Me olemme taivaltana täällä täydet 2 päivää. Olemmeko me eksyneet? Kompassi ei valehtele. Ehkä teikäläistenkin olisi pitänyt vaan jaksaa sotia vähän pitempään. Jos ei vittu olla tyytyväisiä rajan kulkuun. Meille olisi käynyt mainiosti. Saman tien olisitte luovuttaneet koko Venäjän maasuosiolla Ruotsin hallittavaksi. Olisi teillekin saatu Jumalan palvelus, joka ei niin muistuta halpaa torikarnevaalia. Kapita Musko. Ai, sekö ymmärtää jotain? On sillä silmät ollut. Arpikudosta. Katsokaa se käpäilijä. Miksi ihmeessä minkään sorttinen koira kynsisi itseltänsä silmät päästä? Kapteenia harmittaa. En ole koskaan päässyt todistamaan mieskuntansa vähäisyyttä sodassa. Pelko pois. Kyllä rauhankin aikana pääsee homostelemaan. Kun vaan sopivaa seuraa löytyy. Saanen kuitenkin muistuttaa, että minun veljeni ei edusta sellaista. Jodor Musko! Uspokójtis. Ratsomestari Spore. Silmälasit saavat teidät näyttämään melkein sivistyneeltä ihmiseltä. Todellisuudessa te olette invaliidi, joka on elänyt aivan liian kauan. Te pelkäätte rauhan aikaa, koska sota vie loppuessaan teiltä oikeutuksen kaikkiin murhatöihin, mitkä teillä on tilillänne. Jos jatketaan joen uomaa itään päin, tullaan päiväkivelle. Enää täältä pääse kotiin. Mä panen ovet Fultanin kanssa säppiin, enkä avaa sitä viikkoa. Vaikka itse Jumala tulisi käymään kylässä.
kuiva. Хорошо. On kuiva. Mitä sä sanoit Muskolle? Mä näin sen tytön. Sen tytön seisoo näin lähellä. Mitä se sanoi, kun sä pääsit se ulos? Harvoja. Se ei ole sama tyttö. Mä oon mennyt sinne takaisin. Mä en koskaan päästänyt ulos koko likkaa. Meidän pitää kääntyä takaisin. Meidän pitää päästä se tyttö ulos. Ollaan ihan kohta perillä. Ryssät tuskin suostuu kääntymään kannoillaan. Kun päiväkeväällä saadaan hevoset, mä käännyn takaisin. Ennen sitä virhettä. Ryhdistäydy. Kuka tuon on rakentanut? Se seisoo siinä aivan yksin. Silmälasit. Kukas täällä hoitaa asioita? Isä. Oppa hakemassa. Ajateltiinkin, että etelässä riehuu vielä sota. Sota on ollut pitkä. Se on loppu nyt. Kuulumme heidän majesteettiensa, Venäjän keisarin ja Ruotsin kuninkaan rajakomissioon. Mikäs tämä paikan nimi on? Asiakirjoissa kummallakaan osapuolella ei ole merkintää kylästä, joka olisi suo pohjoislaidalla. Me emme ole pohjoislaidalla, vaan keskellä. Suon keskellä täsmälleen.
Mikä toi on? Kartta. Sitä näkee, millainen maailma Jumalan silmissä on. Entä toi? Rajarulla. Siihen kerätään tieto rajapinnan kylistä ja niiden veronkannosta. Miksi? Että tiedetään, ollaanko ruotsalaisia vai venäläisiä. Onko maailma iso? Kyllä sitä riittää. Minä en ole koskaan ollut siellä. Täällä vain. Poika perkele! Pestäväksi. Kuka käski pestä? Likaisia. Erik. Outo poika. Ei tähän kyllä. Ootko koskaan nähnyt näin puhtaita talonpoikia? Voidaan täältä hankkia muona paluumatkaa varten. Minä en jätä pajaria kavereineen. Rajavedon kannattaa kylän perkele on ratkaisevassa asemassa. Tulee uusia sotia. Tämä likainen sota oli minun sotani. Kaikki sen eteen annetut tuurit oli turhia, jos ryssälle ruvetaan luovuttaa alueita tämmöisellä kohtaa. Paskasta rajankäynnissä, mistä uhrien lunastamisesta on kyse. Sä unelmoit niistä läänityksistä, jotka meille luvattiin. Perkele! Shemeski oli oikeassa. Mä jumalauta puolisokea. Aivan liian vanha harjoittaa tätä ainoata ammattia, jonka mä osaan. Mä haluan olla parempi isä pennuillinen kuin mitä meidän oli meille. Mä aion hankkia maata mun perheelle. Tämä on mun viimeinen mahdollisuuteni. ...73. Mä oon jumalauta tehnyt pahempaakin kuin jättänyt jonkun pikkulika kellariin. Kaikki ei ole. Sä voit kääntyä takas saman tien. Allekirjoitatko sinä rajasopimuksen minun puolesta? Knut. Ensimmäinen asia, jonka sotilas oppii kuninkaan hommissa, on unohtaminen. Unohtaminen? Sinä tapoit sen tytön isän. Mä puolustin henkeäni ja sinun henkeäsi. Näithän sinä sen kirveen? En nähnyt. Sä oot aina saanut hankkia rauhassa oppias. Kaukana tästä kaikesta. Samaan aikaan täällä nuoren herran kotimaassa herätty käymään sotaa joka ikinen aamu. Nyt sä olet täällä viimeinkin. Kestä mun kanssa kunnialla tää loppuun saakka. Mä lupaan, että mä en anna sulle tapahtua mitään pahaa.
Семенский приказал найти тебя. Нас накормили. Kun verot siis kannettu Kajaan. Ai salamies. Ei oo kukaan niiden perään koskaan mitään kysellyt. Täällä ollaan sentään kristittyjä. Tunnustaako kyläväkin lutterioppia vai kuuluuko Venäjän kirkkoon? Ei meillä ole pappia. Kun ei ole kirkkoakaan, niin ei ole sellaista pappia, joka sen asian olisi päättänyt. Kenelle sauna kuuluu? Kuka sen on rakentanut? Paskat saunasta. Ruotsiko vittu vai Venäjä? Ehkä käy nopeammin, jos herrat vaan päättää siitä asiasta. Käskitte kirjata ylös kylän talot ja väkimäärä. ihmistä. Siinä on lapset, naiset, vanhukset, kaikki. Terveä määrä ihmisiä. Missäs kyllä muut lapset on? Ei ole muuta kuin minä. Istu alas. Istu alas! Jos osaat kertoa meille, kuinka kauan teillä on kyllä ollut täällä ja mistä alun perin tänne on tultu, niin tehdään susta rajakisälli meidän ryhmään. Tehdään nimityskirje. Viimeisen päälle virallinen. Minä en tiedä. Mutta jos Herra lupaa ottaa minut teidän mukaan, kun te täältä lähdette. Totta helvetissä. Minä tiedän, missä on tuollaisia papereita. Tuollako? Koti jos siitä et paljastu. Tämä on venäjäksi. Olisi tärkeää tietää, mitä tähän on kirjoitettu. Tärkeintä on, että Shemenski ei saa tietää, mitä löytyy. Käs hakee kylävaniin. En löytänyt kylävanita. Kenelle Roukkula nämä kamat kuuluu? En ole nähnyt ennen. Ootteko siellä? Päästäkää ulos, niin kerron. Tulee ilta. Jäät sinne yöksi roikkumaan, vanha mies. Me ei tehty niille mitään. Ryssän munkitko tämä koko kyläpahasen on rakentanut? Löydettiin nämä asumukset keskeltä suota. Ei tavattu ketään asujista. Ei silloin eikä myöhemmin. Olivat tyhjät munkin kahut jäljellä. Niitä löytyi myttynä sieltä täältä. Jotkut arveli, että ne oli vaan hylännyt uskonsa.
Toiset uskoo, että joku vei mukaansa. Kuka se on? Jonka väki luulee vieneen munkit. Sano mulle. Kuskaani pääsi tulos sieltä. Tuulia lähellä. Se on jälkiviisautta. Merkkää täällä todella huonosti. Ainoastaan sen takia, että sinä jätit sen tytön sinne kellariin. Miksi sä sulit sen sinne? Suojellakseni sitä. Sinulta. Ai se oli minä meistä kahdesta, joka iloitsi sitä laajaa tissitöntä rimppakittua. Joo. Sinä mietit, miltä se tuntuisi. Raiskata luulot pois sellaiselta nuorelta tytöltä. Se on se likainen totuus, mikä arvon professori halusi sinne kellariin teljätä. Kannattaako sellaista ajatusta käydä koskaan laskemassa sieltä ulos? Oletteko nähnyt meidän tyttöä? Tai se poika on tyttö. Sillä on niukasti. Ikästänsä seuraa, niin se leikkii poikaa välillä. Shemenski. Kapteeni. Sotarillinen. Pelastakaa sielulta.
Tämä löytyy meidän mökistä. Onko siinä jotain? En tiedä. Venäjä. Ymmärrän. Minä kerron teille. Koska asiasta ei saada selvyyttä, olemme päättäneet, että raja kulkee kylän halki. Saunasta tehdään virallinen rajapyykki. Valtakuntien vaakunat kaivetaan siihen seinään. Tulkaa mukaan. Vain johtajat. Otas. Vanhassa kylässä tuli jommankumman puolen sissit. Ryösti kaiken ja teki pahempaakin. Te löysitte sua sylistä sitten rauhan. Ei, me löysimme jotain muuta. Sen päivän jälkeen, kun muutettiin tänne, ei yksikään meistä ole uskaltanut oikein kunnolla elää. Eikä kuolla. Meidän tyttö syntyi matkalla tänne. Se on viimeinen kylään syntynyt lapsi. En vieläkään oikein ymmärrä. Taikauskoa. Suomessa halutaan kylvettää syntyneet saunassa. Vainajat sanotaan. Siellä on tarkoitus pestä menneet pois. Ja entiset synnit. Raukkula kaivoi kotona silmät päästänsä. Minkä takia? Kielensä oli jo ennen sitä pureskellut pieniksi palasiksi. Кнут начал Рогозина. Мертвым. Использовал свою кровь как чернила. Usko sanoi, että Rogozin on käyttänyt rannetta mustepullon. Mitä näissä lukee? Rogozin näyttää ajattelevan, että hänet on lukittu kellariin. On pienen lapsen. Kellarissa on ruokaa ja kenties juomaakin. Rogozin lipittelee oman vertansa, kun pelkää. Mitä hän pelkää?
Kellarissa on joku toinen. Rogosen pelkää, ettei tämä vaan kääntäisi katsetta hänen puoleensa. Se siitä. Tällä paikalla on ollut Venäjän kirkolle kuuluva erakkoluostari. Yllättävämpää on se, että sauna mahdollisesti on ollut täällä ennen sitäkin. Munkit löysivät sen keskeltä suota ja rakensivat sitten luostarin sen vierelle. Jokin sai heidät ajattelemaan, että saunassa oli mahdollista saada kaikki synnit anteeksi. Ilman anteeksi pyytöä. Ja ilman rukouksia. Eräs munkki kirjoittaa. Ehkä se ei ole sauna. Meistä se näyttää saunalta, koska emme käsitä, mikä se on. Miksi te pelkäätte sitä saunaa? Nuo lasinpalat teidän nenällä. Mikä on niiden tarkoitus? Ne auttavat minua näkemään paremmin. Valo taittuu. Niin kuin vedessä. Niin veljeni kertoi. Pikkuveljeni. Hän on ollut suvun yksinäinen pilkahdus valoa. Aina. Teidän täytyy pitää hänestä huolta sitten. Pimeys ei nimittäin taitu. Se taivuttaa. Sukumme on pieni. Velissäni sillä olisi ollut päämies, joka olisi paremmin sopinut niihin töihin, jotka tässä maassa on tekemättä. Tai niin minä toivoin. Nyt pyydän pelkästään, että saisin hänet täysissä voimissa palautettua Ruotsin maalle. Osaisitteko te tälle tehdä jotain? Siellä ne haavat paranee, missä ne on tulleetkin. Sinun olisi pitänyt vaan tulla takaisin. Onko nyt liian myöhäistä? Его мать была из Карелии, так же, как и моя мать. Преграда для повышения. Маленькому Ивану было только 10 лет, когда он донес на собственную мать. Она стала первой ведьмой. Вторую заживо зажили на площади Выборга. Ивану дела государства были ближе всего к сердцу.
Erik Antipoikas Puure on tässä. Minä tiedän, kuinka monta teitä on. Mä oon laskenut ihan joka ikisen. Mä en ole niin tyhmä! Viimeisenä päivänä minut vedetään syvyyteen. Mutta ei vielä. Jonkun jumalauta minäkin pystyn pelastamaan. Antaa tulla! Kaikki vaan! Kerralla! Minä en ole niin kuin veljeni. Minä tiedän, mikä on kuvitelmaa ja mikä on totta. Missä sä oot ollut? Lähden sun kanssa huomenna. Mennään hakemaan se tyttö pois. Minä sovin sen meskin kanssa asiat. Heti aamulla. Knut. Ehkä kaikki on jo myöhäistä. Tarkka määrä niille elottomille, ketkä minulla on tunnollani. Voi olla, että perillä saadaan laskea se tyttöparka mukaan. 74. Juuri niin. Shimenskin kasvikokoelma, kun päällä sä istut. Uudet näytteet olivat vielä kosteita. Lupasin istua painona. No huomenna niiden on vittu soi parasta olla valmiita.
Toivon, että rajasopimus toimitetaan Päiväkivelle sellaisenaan. Ilman, että pergamenttia raaputetaan tai mitään muutetaan. Ratsomestari Spora. Me olemme liikkeellä sellaisten voimien puolesta, jotka eivät itse hievahda paikaltansa minnekään. Ne ainoastaan antavat silloin tällöin vedellä piirtää ääriviivansa uudelleen, kun ovat kyllästyneet vanhaan muotonsa. Sitten rukoon sen raukan puolesta. Te puhutte Jumalasta ja itse. En. Minä puhun Ruotsista ja Venäjästä. Oikeudenmukaisinta kai olisi, että kumpikin sodan osapuoli joutuisi ottamaan tästä hirvittävästä suosta oman osuutensa. Mutta me satumme tietämään, että te olette pimittäneet meiltä tätä kyllä koskevaa asiakirjaa. Yksistään siitä syystä me olemme päättäneet kirjata rajasopimukseen, että tämä alue kuuluu kokonaisuudessaan teille. Minä uskon, että Venäjän valtakunta on paljon suurempi ilman tätä aluetta. Veleni säilyttää sinettisormustaan matkatavaroissa. Tuo, mitä tarvii, ole meistä itseään tavoite. Klokt. Если швед скоро не придет, уйдем без его. Здесь есть отрывок, который беспокоит меня. Отрывок, который я не перевел шведам. Рогозин пишет, что он сожалеет, что его не хватило смелости лишить нас всех жизней. Рогожин пишет, что завтра уже поздно. Завтра мы увидим то, чего сам Бог не желал бы увидеть. Завтра? Да. Он написал свое совещание вчера. Так что завтра, уже сегодня. Не смотрите. Спокойно, Василий Ермолаевич. Вы мне как отец родной. Здесь, в глуши, вы моя единственная родня. Я вам благодарен за все, что вы мне сделали. Я люблю кому-то спора. Но тот, с кем я хочу провести вместе вечность, не попросил у меня о том, о чем я до смерти буду жаждать. И вот, стоим здесь. Нет более дорогого подарка, которого он мог бы от меня пожелать.
Pystytkö puhumaan? Ootko nähnyt minun veljeni? Se ei ole enää sun veli. Se vie kaikki mukana. Saunaanko? Tilkitse ikkunat. Merkitse rajasopimuksen suon kokonaan kuuluvaksi Venäjälle. Niin kuin se Venäjän kappaleessa on merkitty Ruotsille. En halua, että kukaan enää koskaan tulee tänne. Tuleva on meihin selin. Vain sitä, mikä on tehty, voi kääntyä katsomaan kasvoista kasvoihin. Vain siinä voimme saada anteeksi. Ne on hyvät. Kerää kaikki ruoka, minkä löydät, ja laita ne tuohon reppuun. Täällä on ruokaa. Hyvä. Etsi itsellesi lämmintä päälle ja pakkaa mukaan. Mutta on herra tulossa myös. En minä ole herra. Suunnista koko ajan kohti pohjoista. Ennemmin tai myöhemmin sinun on pakko päästä pois suolta. Siellä suon pohjoispuolella on joki. Seuraat jokea itään, kunnes näet korkean harjun. Se näkyy kauas, sen nimi on Päiväkivi. Siellä on ihmisiä, jotka odottaa. Annat niille koko paskan. Ne vie sinut kauas täältä. Tarkoitus on, että sinä pääset pois täältä. Siksi minä en voi tulla mukaan. Minä vien hänen huomionsa muualle. Minun henkeni voi ostaa sinulle aikaa. Se on hirveän hyvä kauppa. Etelässä. Mene Olavinlinnaan. Kysy ratsumestarin rouvaa. Sano minun vaimolleni, että sinulle on luvattu paikka puuronperän ääreltä. Jos puurin nimi hyvästä syystä. Sano, että sinun silmissäsi tulee kotiin viimeinen katse hänen mieheltään. Koko ajan kohti pohjoista. Minä tässä.
Istu. Elä se edes. Minä näen täällä aivan selvästi. Niin pitääkin. Mä haluan näyttää sinulle jotain.